Trump, Putin ja muut valtiojohtajat ovat usein esillä mediassa. He julistavat maansa sanomaa, asettavat uusia tulleja, avaavat ja sulkevat rajoja. Sanoma tuntuu olevan selvä. Meidän maamme on paras. Me olemme numero yksi. Mitä oikein on nationalismi ja kuinka se näkyy mediassa? Entä onko se hyvä vai paha asia? Turun yliopiston valtio-opin opettaja Heino Nyyssönen valaisee asiaa. Tietysti ensin me joudutaan vähän pohtimaan, että mikä se nationalismin käsite on. Että monille saattaa merkitä eri asioita. Jopa niinkin, että jotkut ei halua tunnustaa sitä. Että kovin moni ei välttämättä halua tunnustautua nationalistiksi. Mutta kyllä mä sanoisin kuitenkin niin, että jos meillä on tämmöinen 100 vuodenkin perspektiivi, niin kyllä sinne huomaa sellaisia eroja, että epäilemättä Suomi erityisesti niin maailmanstojen välisenä aikana oli hyvinkin kansallismielinen. Kyseessä oli nuori tasavalta. Jos katsoo vaikka kaikkia urheilukilpailuja tai kuinka tärkeä oli, kun missikilpailu tai jotain muuta, niin nämä on hyvin merkittäviä. Mä sanoin, että jossakin määrin ehkä tällainen kansallismielinen ajattelu väheni toisen maailmansodan jälkeen, mutta kyllä mäkin pikkupoikana muistan, kuinka tärkeää oli, kun Lasse Viren kaatuu ja tällaisia asioita. Eli urheilukilpailut on ollut hyvin tärkeitä. Suomen menestys hiihdossa, erityisesti talviurheilu, kaikki tämän tyyppiset asiat. Tai sitten jos mennään parikymmentä vuotta taaksepäin, niin kuinka merkittävästi puhuttiin Suomen jääkiekon maailmanmestaruudesta. Yliopistoihmiset selittivät, että se lopetti käytännössä lamaan. Eli kyllä tässä koko ajan on ollut hyvin kuin merkittävästä ilmiöstä kyse. Mutta muutos on ollut ehkä sellainen, että tämän kansainvälisen kehitys on vähentänyt sitä nationalistista ajattelukuviota ehkä. Ja mun oma tämmöinen opetuskokemus tällä alalla niin kuin liittyy ehkä noin 10 vuoteen. Mulla on ollut semmoinen tapa, että mä olen luennoilla kysynyt suurin piirtein hyvin nopeasti, että onko nationalismi hyvä vai paha asia. No se voi olla molempia, tietenkin, että ei voi ajatella näin lyhyesti, mutta mä oon koittanut kysyä, että nopeasti viitatkaa kädellä, että onko nationalismi hyvä vai paha asia. Noin 10 vuotta sitten yleensä meni niin, että jos mulla oli 100 opiskelijaa, niin sieltä ehkä kun 5 kättä nousi, että se on hyvä asia. Mutta pikkuhiljaa tässä on tapahtunut sellainen muutos, että nyt se menee suurin piirtein noin 50-50, noin puolet ja puolet. Toisaalta se tarkoittaa sitä, että varmaan tämmöinen kansallismielinen ajattelu on noussut, mutta myöskin se mun nähdäkseni tarkoittaa sitä, että hyvin monet niin kun ymmärtää sen, että se käsite on hankala. Että voi ajatella näin, että nationalismi on ehkä hyvä renki, mutta huono isäntä. Miten nationalismi voi näkyä mediassa hyvällä tavalla? No tästä varmaan mielipiteet vaihtelee. Minusta urheilu ja nationalismi näkyvät joka tapauksessa mediassa jopa liikaakin, mutta tämä on vaan henkilökohtainen mielipide. No jotenkin ajattelisin näin, että silloin kun nationalismi näkyy hyvällä tavalla, niin se ei tavallaan asetu ketään vastaan, se ei ole poissulkevaa, vaan pikemminkin tämmöistä integroivaa. Voidaan toki korostaa me henkeä hyvinkin sille positiivisella tavalla. Entä miten se voi näkyä huonolla tavalla? No mä oon itse tutkinut kansainvälistä politiikkaa ja politiikkaa, erityisesti kirjoittanut aika paljon Unkarista. Ja mun nähdäkseni Unkarissa esimerkiksi nationalismi näkyy hyvinkin paljon negatiivilla tavalla, eli juuri poissulkevalla tavalla. Tarkoittaa muun muassa sitä, että oikea unkarilainen on hetero, kristillinen, ei missään tapauksessa muslimi ja suhtautuu hyvin kriittisesti esimerkiksi maahanmuuttajiin. Näetkö, että nationalismilla on kysyntää suomalaisessa mediassa vielä tulevaisuudessa? Siis jotkut ovat sitä mieltä, että nationalismin aikakausi on ohi. Varmaan se hyvin tämmöisessä tiukassa kansallisvaltiomielessä onkin ollut ohi, mutta kyllä mä joka tapauksessa näen, että hyvinkin monella tavalla nationalismi on ja tulee olemaan osa suomalaista politiikkaa, suomalaista mediaa ja kansainvälisestikin. Esitetään sellaisiakin arvioita, että ehkä tämmöinen globalisaatiossa on tapahtunut käänne kansallismieliseen suuntaan. Että tästä olen lukenut joitakin arvioita ihan äskettäin. Että hyvin todennäköisesti nationalismi näkyy mediassa tulevaisuudessa. Ja tähän loppuun vielä vapaa sana nationalismista. Niin, tässä voisi lisätä. No, kiinnostavaa ehkä saadaan nationalismia se, että se on käsitteenä aika hankalasti määriteltävä. Jotkut ovat sitä mieltä, että nationalismi tarkoittaa nimenomaan vain kansallismielisyyttä. Tai Yhdysvalloissa esimerkiksi Trumpia, että America first, Yhdysvallat ensin.
No se Unkari, jota mä oon itse tarkastellut, niin siellä on tulossa vaalit esimerkiksi nyt huhtikuussa, ja kuinka ollakaan hallituspuolueen päämotto on meille Unkari on ensin. Eli tämä tämmöinen ensin laittaminen on yksi tämmöinen nationalismin näkyvä kulma. Mutta kiintoisin sellainen, jotenka tässä voisi ehkä mainita, niin määritelmä nationalismista löytyy mun nähdäkseni George Orwellilta. Hän on kirjoittanut, hyvin kuuluisa kirjailija, hän on kirjoittanut vuonna 1945 semmoisen esseen kuin nationalismista. Ja hän katsoo sitä, että nationalismia löytyy niin kuin hyvin monista aatteista. Se ei ole pelkästään tämmöinen kansallismielisyys tai kansallisaate. Ja olennaista siinä on se, että siinä nationalismissa jaetaan niin kuin joukko aina me ja he. Aina on jonkinlainen vastustaja, he. Onko ne sitten ulkomaalaisia tai maahanmuuttajia tai jotain muuta. Ja kaikki pahaa, kaikki virheet nähdään niissä toisissa. Mutta omassa ryhmässä ei nähdä oikeastaan mitään virheitä. Ja nationalisti on se, joka ei pysty millään muotoa arvostaa, ei pysty yleensäkään arvostelemaan ja näkemään oman ryhmän virheitä. Mun nähdäkseni tämä on erittäin tärkeä huomio.